Mikä panee miehen juomaan? Naiset. Eihän sulla oo edes naista. No siinähän se just on. Ja jos sulla olisikin nainen, sä joisit, että sä pääsisit siitä eroon. Että sä taas voisit juoda sen takia, kun sulla ei ole sitä. Pirullinen noidakeha vai mitä? Vares. Sä päästät elämässä naisen karkuun ja hukutat murhees viinaa. Väärin. Meikäläinen juo tyylisyistä. Ja sä et pysty olemaan ilman. Meikäläinen voi milloin tahansa olla juomatta pidempään kuin teikäläinen. Ei pidä paikkaansa. Kallona viskiä vetoon. Tuuli suhisee ja huulet heiluu. Ihan niin kuin kirjailija Luusalmi yrittäisi sanoa jotain. Sovitaanko, että lasit jää pöytään, ei pisa raakaa ennen kuin Vares on sovittanut naisasiansa. Tai ottanut seuraavan ryyppysä. Kiinni veti. Tää tulee sulle Vares kalliiksi. Pienet sille. Pienet sille. Jumalauta. Etkö mennäs vetää retku?